Oikein hyvää päivää. Tervehdys Keskustorilta. Tuolla takana Palanderin talo ja Viistokatu, Keskustori, vanha kirkko ja ihan tuossa kivenheiton päässä on sitten vanha kirjastotalo eli Lainasto eli nykyinen Kulttuuritalo Laikku. Ja siellä on juhlavuosi käynnissä. Kulttuuritalo Laikku tai vanha kirjastotalo täyttää 100 vuotta tänä vuonna. Siellä on juhlavuoden kunniaksi paljon erilaista ohjelmaa. Ja tänään mennään katsomaan Lainaston näyttelyä, siitä myöhemmin lisää. Lähdetään tänne päin. Tästä Aleksis Kivenkadun kulmalta lähdetään. Eli 100 vuotta sitten, 10.10. Aleksis Kiven päivänä, vihittiin käyttöön tuo kirjastotalo. Ja se oli siihen aikaan merkkitapaus, koska ei ollut vielä omaa kirjastorakennusta, oli kylläkin kirjasto toimi ympäriinsä. Kaupunkia oli vuokratiloissa ja sitä kovasti haluttiin sitä hanketta edistää, mutta ensimmäinen maailmansota oli syönyt inflaatio sitten varat, jotka oli kirjastoon varattu ja sitten sisällissodan jälkeen tai siinä tiimoilla Emil Aaltonen, kenkätehtailija ja taiteen ystävä ja mesenaatti, sivistyksen puolesta puhuja, niin hän teki 1 000 000 markan lahjoituksen sitten kirjastoa varten, että saataisiin erillinen kirjasto. Ehkä siinä oli toiveissa, että kansanryhmiä yhdistäisi tuommoinen tasa-arvoinen sivistys. Ja joo, siitä pikkuhiljaa eteni projekti, siinä oli monia vaiheita. Ja ensimmäinen kirjaston johtaja, Juho Kemiläinen, kävi Amerikassa asti hakemassa oppia, että miten se moderni kirjasto pitää järjestää. Ja sen piti olla muuntautumiskykyinen ja muutoksissa piti kuulla henkilökuntaa. Ja tosiaan siellä aluksi oli valtuuston sali, työväenopisto ja myöskin 2 lukusalia oli opintokäyttöön ja ajanvietekäyttöön. Ja taidenäyttelytilat piti olla alusta asti mukana ja niin siellä on vielä tänäkin päivänä. Sen lisäksi siellä toimi paljon opintopiirejä, kirjallisuuspiirejä. Mäkelän piiri kokoontui 50-luvun taitteessa ja nuorisoteatteri aloitti siellä myös. Ja nykyään siellä toimii edelleen taidenäyttelytilat ja siellä on järjestöjen tiloja, musiikkisali, kokous- ja luentatiloja. Ja sitten on Tampereen kaupunkikulttuuriyksikkö siellä yläkerrassa. Alakerrassa on lastenkulttuurikeskus Rulla, eli hyvin monipuolisesti siellä on taidetta ja sivistystä edelleenkin tarjolla. Ja aikanaan sitten Toivo ja Jussi Paatela voittivat suunnittelukilpailuja. He ovat sitten suunnitelleet tuon komean kirjastorakennuksen klassiseen tyyliin. Ja nyt se onkin uudessa maalissa sitten varmaan juhlavuotta ajatellen. Kelpaa harrastaa kulttuuria täällä. Tämä on kaiken kansan käytössä. Siellä saa järjestää yleisölle avoimia tapahtumia ilman maksua sitten, jos tilaa löytyy. Ja tässä näkyy myös Väinö Aaltosen patsas Hengitär siunaa runoilijaa. Eli se on myös tähän Emil Aaltosen lahjoituksen sekä yleisen keräyksen varoilla hankittu Aleksis Kiven muistolle. Lähdetään katsomaan, mitä siellä tänään tapahtuu. Eli Lainastonäyttely on käynnissä. Anna Värri on sen kuratoinut ja tällä kertaa kaupunki lainasi kaupunkilaisilta ei kylläkään kirjoja, vaan taidetta heidän kodeistaan. Eli ihmiset sai ehdottaa heille tärkeää teosta ja kertoa tarinan, että miksi se on heille tärkeä. Ja nyt sinne on valittu 34 teosta ja mennään katsomaan, mitä siellä on. Nyt ollaan täällä Lainastonäyttelyssä.
Tässä ensimmäisenä keskustori, jonka tutun näköinen maisema. Tapani Mäkelä on ehdottanut tätä teosta ja hän kertoo, että 70-luvulla keskustorilla oli viistokatu, jonka halki paunulainen kulki Lempäälästä Tampereen ammattikouluun. Ammattikoulun käytyäni sain töitä Helsingistä, josta palasin 2 vuoden jälkeen takaisin Tampereelle. Opiskelin 80-luvun alun, jonka jälkeen töitä löytyi Helsingistä. Muistan, kun työhaastattelussa kysyttiin, oletteko rakastunut Tampereeseen. 3 vuoden jälkeen pyysin eroa palatakseni Tampereelle ja haastattelija muisti. Tätähän minä sinulta kysyin. Eli Helsingissäkin tunnetaan Tampereen vetovoima. Ja keskimmäinen tytär, hänestä tuli kuvataiteilija ja Emilia Mäkelä on maalannut tämän teoksen, joka isänsä häneltä tilasi. Ja tämä nyt ilahduttaa sitten heidän olohuoneen katseen vangitsijana. Sehän on hyvin tunnistettava maisema. Tuommoinen kevättalven käsin kosketeltava tunnelma siellä. No sitten äidin muotokuva. Woman with the Silver Earring. Mio Mäkinen on maalannut ja Hanna Laten äidistä kuva. Elikkä äiti oli vakavasti sairas ja Tillikassa sitten otettiin kuvat maalausta varten. Se oli mieleinen paikka, missä muutenkin istuttiin mielellään ja juotiin kuohuviinit ja otettiin kuva maalausta varten. Ja se valmistui äitienpäivän tienoilla ja siitä tuli oikein hieno ja siihen tallentui hyvin tommonen elämän iloinen asenne. Ja se on Hannan seinällä sitten aina odottaa, kun Hanna tulee kotiin. Tässä vieressä on toinenkin äidin muotokuva. Eli Mari-Anne Lindén. Hänen äitinsä on ikuistettu siinä ja Mariannen veli tilasi tutulta taiteilijalta muotokuvan heidän äidistään. Ja kun Marianne sitten viime keväänä sairasti, niin tytär toi sen hänelle tuomaan äitipoveria ja niin se toikin. Nyt taas elämä hymyilee ja äidin kuva edelleen seinällä. Ja tämän teoksen on maalannut veli Seppä, kuuluisa taideväärentäjä. Ja hänet tunnetaan Suomen suurimmasta taideväärännösten rikosvyyhdistä. Hän väärensi elämänsä aikana satoja maalauksia taidekauppiaiden pyynnöstä tai tilauksesta. Ja vähemmän tunnettu hän on omista teoksistaan, mutta tämä on aito veliseppä, tämä ei ole väärennys. Sitten ollaan Tampellan konepajan valimossa. Jaakko Korpula on maalannut 1976 tämän kuvan ja Anne Korpula on lainannut tämän tänne näyttelyyn. Ja taulu on minulle tärkeä, koska se kertoo vahvasti omista juuristani, tamperelaisuudesta, työstä ja taiteesta. Vaarini Jaakko Korpula työskenteli Tampellan konepajalla vähän alle 16-vuotiaasta aina eläkeikäänsä saakka. Ja hän kuului myös Tampellan taidekerhoon koko sen ajan, 1945–1963. Ja taidekerhon jäsenet olivat tuotantokoneiston eri portailta ja kokoontuivat joka torstai päivätyönsä päätyttyä Tampellan juhlatalon saliin piirtämään ja maalaamaan. Kerhon opettajana toimi taidemaalari Allan Salo, joka oli myös itse aikanaan hankkinut omille taideopinnoilleen rahoituksen työskentelemällä siellä samassa työpaikassa. Ja Allan Salon fresko on myös tuolla entisen valtuustosalin ja nykyisen musiikkisalin seinällä. Hieno fresko. Kyllä siinä on tämmöistä konepajan tunnelmaa, hienot värit ja hienoa, että heillä oli taidekerho, mihin oli varmaan kiva mennä torstai-iltaisin sitten piirtämään ja maalaamaan. Ilmeisen vireä kerho, he teki opintomatkoja myös. No sitten täällä on Naruto. Pyry Erik Kaukonen on maalannut 7-vuotiaana ja Tarja Kaukonen on ehdottanut tämän teoksen. Ihastuimme teoksen värikkyyteen ja iloisuuteen. Se ilahduttaa joka päivä keittiömme seinällä. Ja tekijä on pienestä pitäen omannut hyvän värisilmän ja kiinnostuksen yksityiskohtiin. Ja erityisen tarkasti väritti noita tulostettuja värityskuvia ja Pokemonit on ollut hänen intohimonsa. Ja se on tosiaan päättäväinen ja iloinen teos. Kyllä tollainen Naruto pitäisi olla jokaisella seinällä. Jos ei äidin muotokuva, niin ainakin Naruto. Ja pappa hankki työn heti kokoelmiinsa suoraan häneltä 20 eurolla. Sanoisin, että hyvä sijoitus maallikon näkemyksenä.
puisto on innoittanut myös taiteilijoita. No täällä on sitten Alpo Jaakolan nukkekoti. Tätä on ehdottanut Johanna Kiuasmaa ja lapsena hän silkkipeiton alta sitten katseli tuota ja ihmetteli, se oli aika jännä ja vähän pelottavakin. Tuommoinen rakennelma. Akuankkojen lukemisen lomassa hän sitä ihmetteli. Ja Alpo Jaakolahan on tunnettu omasta peistospuistostaan. Merja Kukkurainen vieraili miehensä kanssa Armas Mikolan kotona, taiteilija Armas Mikolan kotona useita kertoja. He ostivat myös taidetta häneltä ja rouvansa Saara sitten teki joka kerta tuommoista ananasrahkapiirakkaa. Ja joka kerta aina kyseli, että no maistuiko se ja kyllähän se maistui. Siihen tuli marjakeksejä pohjalle ja rahkaa ja kermaa ja ananaspaloja ja sitten vielä uuniin. Sieltä tuli reseptitkin mukaan, ei kun vaan kokeilemaan. Se jäi mieleen Merjalle. No sitten päästään Etelä-Pohjanmaalle. Täällä on Veikko Vionojan Körttiläisiä. Ja Sari Lehtoniemi kertoo, että teos on minulle tärkeä edesmenneen isäni lahjaksi antama. Eteläpohjalaisuus on minulle tärkeää, koska juureni ovat siellä ja tämä teos kertoo tarinaa tiedosta, jota vanhukset pitävät sisällään. Teos huokuu myös turvallisuutta ja yhteisöllisyyttä. Pidämme yhtä yhdessä. Tällaisina epävarmoina aikoina historia sekä kansalliset piirteet nousevat teoksesta esille. Pohjalainen sisukkuus ja sinnikkyys sekä rohkeat selkärangat näkyvät teoksen naisissa. Tärkeitä näkökulmia teoksessa ovat myös kansantaiteen perintö sekä värien merkitys. Siltähän se näyttää kyllä, että siinä yhtä matkaa mennään samaan suuntaan päättäväisesti. No sitten täällä on Helmi Sinivirran Unikot. Hannele Sarjakivi on lainannut tämän teoksen. Ja Helmi syntyi 1903 Tampereella. Hän harrasti maalausta jo nuoresta tytöstä alkaen ja sitten hän innostui tanssimisesta. Mutta poliisi-isä piti sitä sopimattomana ajanvietteenä ja niinpä sitten tansseihin piti karata piirustuskerhon verukkeella. No sitten kun oli puoliso löytynyt sieltä tansseista ja perhe perustettu, niin tuli haave kesäpaikasta Näsijärven rannalla. Ja ei kun sivellin viuhumaa ja sitten Helmi maalasi kukka-asetelmia ja järvi- ja merimaisemia ja myi niitä ja nukkeja myöskin. Ja sitten saatiin ostettua osittain näillä tuloilla kesäpaikka, ihana sellainen, ja se toimi sitten myös sodan aikaan turvapaikkana. Ja isoäiti Helmi eli 96-vuotiaaksi ja loppuun asti säilytti kyvyn nähdä kauneutta ja tallentaa sitä. Hyvä Helmi. Sitten päästään Genovan Lahdelle. Ugo Vittore Bartolini on maalannut tämän teoksen ja Hannu Riikonen on ehdottanut sitä. Hän kertoo, että kotikylässäni Putkilahdessa järjestettiin kesäisin ensimmäisiä sodan jälkeisiä taideleirejä, joissa opettajina oli tunnettuja taiteilijoita. Ja leirit piristi kylää, oli kahvilaa, toimintaa ja nuorisoseuraa ja taiteilijat asuivat sitten kylän taloissa ja harrastelijat myös ja heilläkin kotona majoitettiin heitä. Ja eräänä iltana sitten taiteilija maalasi tai piirsi muotokuvaa Hannun isästä ja myöskin myi tämän maalauksen Hannun isälle. Ja kaikki tämä teki suuren vaikutuksen Hannuun ja hän halusi myös tulla kuvataiteilijaksi ja myöskin lähteä Italiaan matkalle. Ja niin tapahtui. Hannusta tuli kuvataiteilija ja kuvanveistäjä ja hänet tunnetaan värikkäistä ja usein ihmistä esittävistä naivistis-realistisista veistoksista. Ja Riikosen 80-vuotisjuhlanäyttely nähdään sitten myös täällä Laikun galleriassa tänä keväänä. Elina Kamppari oli Miina Äkkijyrkän talkoissa. A-studio oli tulossa kuvaamaan ja puunattiin muutenkin siistiä navettaa ja laitettiin kaikki häntäjouhet ojennukseen. Ja väsyneenä sitten siitä kiitoksena Elina sai tämän
muistoksi talkoista omistuskirjoituksella työn sankarittarelle Elinalle. Ja Miina vielä sanoi, että älä sitten laita nastalla seinään sitä. Se on asianmukaisesti kehystettynä. Sitten ollaan Pirkkalassa Kyösti. Tämä on Armas Raunion maalaus ja Juha Kolari on ehdottanut sitä. Se on hänen äitinsä lapsuuden maisema ja oikein ihana sellainen. Siellä opittiin maatilan työt ja vietettiin monia ihania hetkiä suvun kanssa. Ja myös sitten sodan aikaan, kun perheen kaupunkiasunto paloi, niin Kyöstillä oltiin turvassa. Se oli oikein tärkeä paikka ja myöhemmin se myytiin Pirkkalan kunnalle sitten 1949 ja monet muistaa sen päiväkotinaan Pirkkalassa. Ja tämä rakennus on edelleen olemassa, se on 110 vuotta vanha ja itse asiassa tällä hetkellä autiona ilmeisestikin. Ihana paikka, varmasti tunnistettava kyllä monelle tollainen ihana kesäpäivä maalaismaisemassa. No sitten päästään Peruun. Saara Savolainen on käynyt siellä ja hän toi sitten kainalossaan Kuskosta tällaisen maalauksen Liman ja Buenos Airesin kautta. Ja hän oli siellä värikkäässä galleriassa Kuskossa ja osti suoraan taiteilijalta Mario Kurasilta tämän teoksen. Mario Kurasi oli paikallinen tunnettu taiteilija ja yliopisto-opettaja ja kulttuurivaikuttaja. Erityisesti nuo silmät, jotka osuu oksan kohtiin, niin oli Saaran mielestä vaikuttavia. Ja tämä värikäs teos ilahduttaa nyt sitten Saaran kotona, silloin kun se ei ole täällä lainassa. No sitten Marja Luoman mies teki vähän vaihtokauppaa tuolla romun kierrätyspisteellä ja toi sitten Marjalle ilahduttavat tuliaiset, tällaiset eläinfiguurit tuliaiseksi. Nyt päästään Pispalaan sitten. Täällä on Olli Viirin Ensilumi ja tätä on ehdottanut Reino Hildeen. Tässä vasemmalla on tuommoinen Morkun mäki ja takana Rassan talo, jossa Reinokin asui lapsena. Tässä on semmoinen 3-kerroksinen talo, jossa oli hienoja piilopaikkoja ja kaupan rakennus takana. Huussi on siinä edessä ja kuulemma tämä Volkswagen-bussi oli monia vuosia myös tuossa. Siellä oli 50 lasta pihapiirissä ja kiva leikkiä. Ja sitten tuli moottoritien suunnitelma Pispalan harjulle ja he joutuivat muuttamaan sieltä, mutta onneksi moottoritietä ei kuitenkaan tullut. Mutta tämä piti sitten ostaa. Reino sitä monta kertaa katseli taidegalleriassa, mutta ei raskinut ostaa, kunnes sitten lopulta haki sen sieltä ja nyt se on hänen. No sitten ollaan Tahmelassa ja Kynä ja Alava, jälleen Armas Raunion maalaama. Ja tämä on Pirjo Virtaselle tärkeä teos, koska sen teoksen äärellä on kaikki suvun lapset tuuditeltu uneen. Ja Pirjo kertoo, että nykyisin taulun paikka on olohuoneessani. En enää tiedä, pidänkö suurista puista ja sinivihreistä värisävyistä taulun vuoksi vai taulusta paikallisen aiheen ja Armas Rauniolle tyypillisten värien vuoksi. Mutta kuvan katsominen ja sen värien hengittäminen on ollut elämääni monella tavalla määrittävä kokemus. Ja se on tosiaan tunnistettava puu. Tämä on 57 maalattu melkein 70 vuotta sitten ja se on kyllä hyvin samanoloinen puu edelleen siellä Tahmelassa. Sen moni varmasti tunnistaa. No sitten täällä on Sampsa Saaraparannan Surupuku on musta. Siellä on tommonen vähän surullinen teinityttö. Ja Riitta Janhunen kertoo, että hän kun näki sen maalauksen, niin se piti heti saman tien ostaa, riippumatta siitä, oliko siihen oikeastaan varaa. Hän tunnisti siinä oman nuoren itsensä ja vaikka kaverit sanoivat, että hän oli aina hauska ja iloinen, niin hän kertoo, että sisimpänä oli kuitenkin puettuna vaikenemisen surupukuun. Mutta nyt se on saanut arvoisensa paikan ja se on Riitan seinällä ja Riitta on 71 vuotta ja iloinen ja värikäs persoona. Mutta hieno tarina siinäkin, että
tämmöinenkin olemuspuoli on tunnistettu ja tunnustettu ja se on saanut arvoisensa ansaitsemansa huomioon myöskin. Sitten Marja-Liisa Tahlo osti Facebookin joulukalenterista Urho Kähkösen maalauksen Valo voittaa aina. Aamulla varhain hän sen näki ja osti saman tien osamaksulla ja miehelle kerrottiin vasta aamukahvin jälkeen. Katsotaan vielä yksi teos ennen kuin päätetään kierros. Täällä on tällainen kuin Grullo viimeisinä, mutta ei vähäisimpänä. Ja tämä on Jurgis Tarabildan kuva ja Zeynep Kainar ja Farsin Javanshor ovat sen ostaneet häämatkallaan Baltiassa. Liettuassa Vilnassa oli yhdessä galleriassa vuoden nuoren taiteilijan työ ja he sen oitis ostivat, kun itsekin nuorina taiteilijoina halusivat tukea uran alussa olevaa taiteilijaa. He ymmärtävät, että kuinka tärkeää on tukea taidetta ja siitä lähti sitten perinne. Joka vuosi he haluavat tukea jotakin taiteilijaa ja ostavat uuden teoksen omaa kotikokoelmaa, josta he ovat hyvin ylpeitä. Kiitoksia, että olitte mukana. Olipa uskomattomia tarinoita taiteeseen liittyen. Löytyykö teiltäkin sellaisia? Onko teillä kotona joku ihana taideteos? Tärkeä sellainen. Mä menen vielä vähän testaamaan musiikkisalin akustiikkaa. Menkää te ihastelemaan sitä Allansalon freskoa vielä hetkeksi. Kiitos teille. Moikka!